Tervetuloa FPDAan, FDS Finish Trip Seriesin Round 2 osakilpailun rataesittelyvideon pariin. Kilpailuhan tullaan ajamaan ensimmäinen seitsemättä tutussa paikassa Epua Karting Sirkuitin radalla. Rataprofiilihan on tehty isolle asfaltikentälle. Se ei tarkoita sitä, että kyseessä olisi missään tapauksessa hidas ja tylsä rata, vaan justiin sellainen, mikä tarjoaa katsojille ja kuljettajille laadukasta driftingiä. Itse pidän rataa kyllä omana niin kuin suosikkina. Ja kuten kuvassa näkyy, radassa on seitsemän klippiä, joista yksi on sisäklippi. Mennäpä seuraavaksi katsomaan jonkinlainen mallisuoritus ylikivien e 30 rataa. Ihan kohtalaisestihan siinä pölkky juoksi. Seuraavaksi tarkemmin radasta hidastuksien kanssa. eli pakotettu vastaheitto, entri. Ykkösklipille tullaan miltein maksimikulmaa hakien kakkosklippi ulkolinjaa, jonka jälkeen haetaan kolmosklippi, joka on varmasti radan haastavin klippi. Ja myös tärkein klippi, että onnistuu ajamaan pitkän ulkoklippi nelosen seinää myötäilleen. Seinältä pois ja sisäklippi vitonen, noukitaan siitä pikkujarru ja ulkoklippi kutonen. Ulkolinjaa seiska löytyy sieltä, läpät vaakaan ja hallittu lopetus ulkolinjaan. Ja sama ylhäältä päin kuvattuna. Ja kertauksena vielä, näpäkäkiihdytys, pakotettu vastaheitto, Entin jälkeen sallittu pikku näpykäsiarrua, mutta veto päällä ykkösklipin läpitte kakkonen. Samalla kulmalla löytyy sieltä kolmonen, jonka jälkeen tullaan pitkälle seinäklippi neloselle hieman jarrua sitoen. Ja sieltä haetaan vitonen sisäklippi, jonka jälkeen nopea puolenvaihto, vähän vauhtia pois, kutonen ja seiska ja hallittu lopetus ulkolinjaan.